Olen Eveliina Vironen, matkailu- ja liikkeenjohdon 3. vuoden opiskelija ja olen Finavialla palveluiden kehitysyksikössä. Mulla on intohimona aina ollut mielessä, että mä haluan päästä kehittämään palveluita ja tekemään Helsinki-Vantaasta paremman lentokentän. Ihmisenä mä olen erittäin sosiaalinen, iloinen, energinen. Myös aikaansaava totta kai. Täällä sattuu ja tapahtuu päivittäin Helsinki-Vantaalla, joten tilanteita riittää ja on hyvin hektistä ja kansainvälistä. Haaga-Heliossa on parasta se, että meillä on hyvät kontaktit, verkostot ylipäätänsä niin Suomessa kuin kansainvälisesti. Korostaisin nimenomaan työharjoittelujaksoja, koska silloin sä voit päästä kiinni siihen työelämään.